Muuramesson kuntavaalien alla noussut erääksi teemaksi kouluja koskevat säästöt kunnan vuoden 2017 budjetissa. Erityisesti opettajien ammattijärjestö on Muuramessa nostanut asioita keskusteluun. On erittäin hyvä, että nyt asioista keskustellaan ja mietitään, mistä on kysymys ja mitä voitaisiin tehdä. Kuntapäättäjänä kun joutuu tekemään ratkaisuja, joissa joudutaan tiukentamaan, menemään tiukemman talouden ehdolla, niin ratkaisut ovat aina kovia ja niitä on jouduttu miettimään. Tässä tilanteessa on ehkä hyvä sanoa, että Muuramessa pysäytettiin nuo säästöt. Säästöt pysäytettiin 1 miljoonaan. Muuramen kunnan vuoden 2017 budjetti on 1 000 000 euroa alijäämäinen. Eli säästöjä olisi voitu tehdä kaikista kunnan palveluista vielä 1 miljoonan verran. Silloin oltaisiin oltu todella tiukoon. Tehtiin tietoinen ratkaisu, arvovalinta, että säästöt pysäytetään tähän kohtaan. On helppo ottaa tietyt asiat puheeksi siitä, mistä ei saisi leikata. Toivon, että mistään ei jouduta enää leikkaamaan Muuramessa. Mutta viime syksynä, kun budjettia laadittiin, niin haaste oli aika kova. Mistä leikataan? Kaikilta alueilta jouduttiin tiivistämään, tehostamaan. Muuramen ikärakenne on haastava, meillä on paljon lapsia ja samalla Muuramen selkeästi kasvavin, nopeammin kasvava ikäryhmä jo vuosituhannen alusta asti on ollut yli 65-vuotiaita. Tällaisessa tilanteessa ei kannata ruveta laittamaan ikääntyvää väestöä ja esimerkiksi koululaisia, varhaiskasvatus- päiväkoti-ikäisiä vastakkain. Se ei johda mihinkään muuhun tappeluun ja riitelyyn. Nyt on enemmänkin keskustelun aika ja se, että mitä luovia ratkaisuja voidaan kouluissa ja muilla alueilla Muuramessa miettiä tällaisessa tilanteessa, että on jouduttu taloudellisesti kiristämään. Ratkaisut löytyvät, mahdollisia uusia toimintatapoja, toimintamalleja. Tulevaisuutta ajatellen toivon, että koskaan ei jouduttaisi enää säästämään. Siihen on varauduttu sillä lailla, että jatkuvasti panostetaan entistä enemmän elinkeinopolitiikkaan. Tuolta Ysitien varresta Muuramen keskuksen toiselta puolelta on hankittu nyt maata, jota ollaan kaavoittamassa, joka toivottavasti tuo meille uusia yrityksiä riittävästi, joka vahvistaa kunnan tulopohjaa. Muurame on Keski-Suomen eräs vauraampia kuntia, jos katsotaan veronmaksajia ja veronmaksukykyä, mutta me emme ole kuitenkaan mikään Keski-Suomen Kauniainen. Meillä ei ole sellaista rahakukkaroa, josta voitaisiin tiukkona aikoina ottaa rahaa. Kaikkien päätösten pitää olla oikeudenmukaisia, tasa-arvoisesti kuntalaisia kohtelevia. Ei ole mitään järkeä laittaa ihmisryhmiä vastakkain, lapsia ja ikääntyvää väestöä. Päätöksessä pitää olla selkeä arvopohja. Se, että on huolenpitoa, on välittämistä. Samalla on muistettava, että päätökset koskettavat myös kaikista heikoimmassa asemassa olevia, niitä, joiden ääni ei läheskään aina kuulu. Ja heitä pitää muistaa, heitä pitää myös pystyä kohtelemaan oikeudenmukaisesti. Muuramessa on tapana yhdessä hoitaa asioita ja sen takia on erittäin tärkeää, että nyt asioista yhdessä keskustellaan. On hyvä, että esimerkiksi OAJ on nostanut näitä asioita esille. Yhdessä löytyy varmasti ratkaisuja, uusia toimintatapoja, malleja. Me kuntavaaliehdokkaat olemme vaalikampanjan aikana sellainen ihmeellinen ihmisrotu, että helposti lähdemme lupaamaan asioita. Kun lähdetään lupaamaan asioita, niille pitää olla myös perusteet, selkeät perusteet sille, että asiat voidaan toteuttaa.